Terve. Tällä kertaa Katrin kanssa ulkona tupakilla. Japanilaisesta tupakointikulttuurista, mikä on kauhean mielenkiintoinen. Täällä siis kadulla tupakointi on kiellettyä. Täällä on erikseen poliiseja, jotka kiertää, tupakkipoliiseja kiertää ja huomauttaa ihmisen kadulla tupakoinnista. Sakottaa. Sakottaa, joo. Siitä voi saada semmoisen 50 euroa valtiollaan. Että siitä voisi olla sakko kadulatupakoinnista. En siis kannusta ketään tekemään sitä. Varsinkin kaduissa on siis ihan käytävässä semmoisia merkkejä, missä kielletään tupakointi. Niin ja baarissa on kans parempi, että röivää tässä sisällä kuin kadulla, koska... Hienoa, että täällä on se, että ihmiset toivovat, että nää tukkupit pyhitetään täällä sisällä. Näihin tukkiksiin. Mieluummin kadulla. Tällä kertaa ollaan eettikahdessa. Arvokkaan mitä mä teen. Toinen mikä on jännä juttu, mä en itse ole vielä löytänyt mistään kauppaa mikä myy, mutta on semmosia rannekeulutuutkokuppeja. Ja jos sä poltat jossain julkisesti muualla kuin niissä tupakkifaikoilla, mitkä on erikseen näytetty. Että siellä on semmosia koppeja, tai no alueita, aidattuja alueita, missä sä saat röökata. Ootas, mä näytän. Niin, sulla pitää olla oma tuhkis käytännössä aina mukana. Siellä on muutama tupakin tunkki, koska kadulle roskaaminen on semmoinen todella törkeä. Tulla toinen törkeä tapa, mitä täällä voi tehdä. Sitä ei kannata kauheasti tehdä. Ja paikalliset kyllä paheksuu aika paljon tämmöistä julkitupakointia, vaikka ne sitä itsekin tekee jonkin verran. Mutta silleen se tupakantumpin heittäminen maahan on todella pahaa niin sanotusti täällä. En mä oon muuta ollut tällä kertaa tästä tupakointikulttuurista. Kiva, kiitti ja moi moi! Sillähän toi nauhoittaminen äsken meni taas ihan nappiin, että just kun laitoin kameran pois, niin siitähän tuli heti ensimmäinen kaveri huutamaan, että no smokey, no smokey!